No niin, me tultiin Napan kanssa katsomaan, mitä me on saatu valmiiksi. Tuu. Tuu. Eikö tänne päin? Tuu katso. Täällä on meidän tarha. Joo, älä nyt keuli. Tässä on vähän tiukkaan mitoitettu tarhan ovi. Täältä puuttuu vielä katto. Mutta on ihan tämmönen hyvän kokoinen. Jopa yhdelle border collielle. Tysten, tuu mittasuhteeksi. Stop. East. Eli tää on noin 16 neliöinen tää meidän häkki. Tässä on kulkuluukku. Siellä on kanala. Niin. Tää on vähän vaiheessa vielä. Me ei oo ihan hirveästi saatu siivottua tätä työmaata. Tässä on eteinen. Tää on nyt täynnä työkaluja. Tässä olisi tarkoitus säilytellä sitten kanoi tarvikkeita. Rehut tulee vanhaan pakastimeen, joka toivottavasti saadaan mahtua tähän eteiseen. Tässä on ovi, jonka takana kanala. Tähän tulee tästä vanerista kynnys, mutta se ei nyt ole vielä sahattu mittaan. Täältä löytyy pesä, joka aukeaa myös ulkopuolelta. Tonne olisi tarkoitus tulla orret. Ylös ja alle sitten tulee kuoputustilaa. Ja tonne päähän tulee sitten ruokintapöytä suurin piirtein tälle korkeudelle. Ja alle tulee kuoputustilaa. Näin me saadaan tästä vähän lisää pinta-alaa. Vanha villaryijy verhona. Putki lämmitin. Tähän tulee yksi sähkö. Ja tosta tulee sitten valot. Ja sitten, nyt sataa vettä, mutta äkkiä kurkataan. Täällä on meidän pesäkoppi. Pääsee täällä sitten keräilemään munia kesäaikaan. Talvella siihen tulee eristejä. Ei ne silloin varmaan muni. Saa ne silloinkin toki sieltä kaivettua. Tämmönen. Ihan itse tehtiin ja säästettiin.